Onneksi olkoon. Toisena Murray Racing ajalla 24.72. Ja kolmantena tiiminä semmonen, että pikkulapset saa laittaa nyt kädet korvien eteen, eli Bullshit Team 25.81. Neljänneksi tuli Chris Racing ajalla 30 sekuntia 22. Viidentenä Sipoon Säätäjät ja kuudentena Omnia. Eli moottoripyöristön päivän ehdottomasti nopein aika kiivetä tuolle kukkulalle oli Henkalla. Henri Olenius ajalla 12.38. Crossipyöränä Sebastian Tenhovuori ajalla 14.50. Ja tässä kannattaa huomioida, että hän ajaa pienemmällä kuutiotilavuudella kuin nämä muut, eli tämä on aavistuksen verran kovempi suoritus vielä kuin näillä muilla. Kunnas ja kunnas sivuvaunun moottoripyörällä 14.69. Joo. Te olitte ainoa sivuvaunulla. Te ette voinut verrata mihinkään. Te olitte ylivoimaisia sivuvaunulla. Annetaan vielä kaikille näille moottoripyörä- ja ruohonleikkurimiehille raikuvat aplodit.